Tosiaan mä oon Tervo Jaana ja mä työskentelen Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksessa erityisasiantuntijana ja lastensuojelukysymykset on niin kuin mulla työn alla. Ja mä oon Kirsi Pollari, työskentelen Lastensuojelun keskusliitossa ja lapsen oikeudet, vammaisten lasten oikeudet ja terveydenhuoltoon liittyvät kysymykset on mulla semmoisia erityisosaamisalueita ja mä oon pahoillani, että mun ääni voi olla vähän tämmöinen käheä ja vähän huonosti kuuluva, mulla on aikamoinen flunssa päällä ja toivotaan, että tämä kestää äänipuheenvuorona. Ja huikatkaa tai heiluttakaa kättä tai jotain, jos tulee ongelmia tässä kuuluvuudessa. Sen verran vielä haluan sanoa, että maakuntina me edustetaan Uuttamaata ja sitten minä edustan Pohjois-Pohjanmaata. Mulla on Oulussa työskentelypiste. Ja me ollaan varmaan semmoisia putkiaivojuristeja, että meillä ei niinku tarvitse olla kahta puhetta siinä, että miksi pitää lapsen oikeusturva ja lapsen osallisuus toteutua maakunnissa. Se on lakisääteinen velvollisuus. Meidän valtion noudattaa näitä lapsen oikeuksia ja kansallista lainsäädäntöä ja kansainvälisiä sopimuksia, jotka on lailla täällä voimaan saatettu. Et jotenkin se on meille niin kuin itsestään selvää, että nyt sitten maakuntien täytyy ottaa nämä tietyt asiat huomioon. Ja osallisuus liittyy tähän oikeusturvaan sillä tavalla, että ilman osallisuutta ei ole oikeusturvaakaan täysmääräisesti ainakaan, että ne täydentää toinen toisiaan. Ja tietenkin tässä, jos miettii just tätä normilähtökohtaa, niin lapsen oikeuksien sopimus on tietenkin se yli meitä sitova normi. Ja lapsen oikeus osallistua ja vaikuttaa omiin asioihinsa sekä hallinnollisissa asioissa että sitten tällaisissa oikeusprosesseissa. Meidän näkökulma on tosiaan lastensuojelussa sen takia, että se varmaan antaa hyvän kuvan siihen, että mikä velvollisuus maakunnilla on toteuttaa sitä oikeusturvaa näissä lähinnä näissä lastensuojelukysymyksissä. Mutta tosiaan nämä kaikki lapsen oikeuksien sopimus, lapsiystävällisen oikeuden suuntaviivat, jotka on vahvistettu tuolla Euroopan neuvoston tasolla, niin ne kaikki koskevat myös tällaisia hallinnollisia prosesseja, joita muun muassa lastensuojelukin on, koska niissä tehdään hyvin isoja lapsen elämään vaikuttavia päätöksiä ja puututaan lapsen itsemääräämisoikeuteen. Tosiaan Euroopan neuvoston ministerikomitea on antanut, tuossa on kuvakin tuosta julkaisusta, niin tällaiset suuntaviivat, että minkälaista se lapsiystävällinen oikeudenkäyttö on. Ja se on hyvin sellainen konkreettinen, ihan lähtien vaikka niistä tiloista, missä lasta kohdataan, jotta lapsi tuntee olonsa turvalliseksi. Ja muutenkin, mitä asioita pitää huomioida sitten, kun lapsi lähtee mukaan johonkin tiettyyn prosessiin. Ja sitten tuossa vuonna 2011 saatettiin lailla voimaan tuollainen lasten oikeuksien käyttöä koskeva eurooppalainen yleissopimus, joka tosiaan se on ihan laintasoinen säädös ja sitä tulee noudattaa. Saanko mä kysyä tätä lakisanan käyttöä, kun yksi ongelma on näissä juuri, että ne on sopimuksia ja ne ei ole lakeja. Kansallinen laki on eri asia, eikö se noudata vielä Suomessa näitä? Joo, mutta ne on lailla saatettu voimaan. Siitä on olemassa sekä lapsen oikeuksien sopimuksesta että tästä yleissopimuksesta, niin laki, jolla nämä on saatettu meillä kansallisena lainsäädäntönä voimaan. Mutta silti kaikissa laissa ei ole näitä otettu huomioon. Niin, siinä on hyvä pointti. Kyllä, puhumattakaan käytännöistä. Niin, mutta koska siinä ei ole lakia, niin siellä on myöskään niitä sanktioita. Siis on laki, mutta ei sanktiota periaatteessa. Et siis edelleenkin niin nämä sekä lapsen oikeuksien sopimus että tämä yleissopimus, ne on lakitasoisia säädöksiä siinä mielessä, että ne yleissopimukset on ratifiointimenettelyllä saatettu meillä kansallisena lakina voimaan. Mä en tiedä, osaako Kirsi selittää jotenkin tuo. Joo, siis lain tasoisena voimassa, just niin kuin Jaana sanoi, saatettu laintasoisesti voimaan ja silloin niiden pitäisi periaatteessa ja pitääkin ohjata meidän kaikkia lainsäädäntöä ja sen valmistelua, että se on yksi keskeinen asia. Esimerkiksi tuossa kun on tämä sopimussarja 12-13 kautta 2011, niin se tarkoittaa, että Finlexin kun menee ja laittaa vaikka tuon 12 kautta 2011, tai oliko se kummin päin, niin toisessa näkyy se yleissopimuksen teksti, ja toisessa sitten se, että lailla saatetaan tämä yleissopimus voimaan, ja sen on tasavallan presidentti allekirjoittanut. Ja sama koskee
lapsen oikeuksia koskevaa yleissopimusta. Ja toki sitten perustuslaki, joka asettaa kaikki kansalaiset yhdenvertaiseksi oikeus- ja hallintoprosesseissa, niin koskee myös lasta. Ja sitten perustuslaissa vielä on erikseen sitten velvoite kohdella lapsia yhdenvertaisesti muiden kanssa, plus sitten ottaa heidän omat näkemykset huomioon. Lastensuojelulaki on tietenkin meillä aika hyvin, koska se on aika uusi, niin voi sanoa, että hyvin noudattelee näitä lapsen oikeuksien sopimuksia, jotka on tosiaan lailla säädetty voimaan. Ja siellä on hyvin vahva tuo lapsen oma puheenvallan käyttö. Siinä on normaali ja matalampi ikäraja, että siinä on se 12 vuoden ikäraja, mikä on normaalisti 15 ja antaa kaikille lapsille iästä riippumatta siinä mielessä asianosaisen aseman, että kaikkia on kuultava. Meidän oikeusjärjestys ja toki myös sitten nämä sopimukset ja muut säädökset lähtee hyvin vahvasti siitä, että koska lapsi on alaikäinen ja vajaavaltainen, niin lähtään siitä ajatuksesta, että hänen huoltajansa käyttää hänen puolestaan niin sanotusti puhevaltaa, eli edustaa häntä näissä kaikissa hallinnollisissa ja oikeudellisissa prosesseissa ja huolehtii siitä, että lapsen oikeusturva toteutuu. Mutta sitten meidän täytyy varsinkin näissä lastensuojeluasioissa huomioida se, että kaikilla tämä ei toteudu. Huoltaja ei syystä tai toisesta pysty tai halua käyttää sitä puhevaltaa sillä tavalla, että hän toimisi lapsen edun mukaisesti. Jos ajatellaan vaikka, että suurin osa huostaanotoista johtuu vanhemman päihde- tai mielenterveysongelmasta, niin se on ihan itsestään selvää, että silloin se kyky edustaa lasta ja huolehtia hänen oikeuksistaan on puutteellinen. Ja sen takia meidän täytyy tässä oikeusturvassa aina muistaa sitten se, että huolehditaan lapselle edunvalvojan sijainen silloin, kun hän ei itse pysty puhumaan puolestaan tai hänen huoltajansa. Että se valitettava usein unohtuu siellä lastensuojelutyössä kunnissa ja jatkossa maakunnissa. Se, että lapsen asioista vastaavalla sosiaalityöntekijällä on se hyvin painava velvollisuus huolehtia siitä, että lapsella on se toimiva edustus. Että on sellainen aikuinen, joka pystyy puhumaan ja käyttämään hänen puolestaan puheenvaltaa siinä lastensuojeluasiassa. Ja aika usein voin sanoa, että unohtuu sekin, että lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän täytyy huolehtia tarvittaessa siitä, että lapsella on sitten oikeudellinen apu käytettävissään. Että nämä tietyssä mielessä turvaavat sitä lapsen oikeusturvaa, että jos se linkki sinne lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän toteutuu. Ja vielä yksi, mikä siellä lastensuojelulaissa on hyvin vahvana, on se, että useissa eri kohtaa, että lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän tai muun lastensuojelutyöntekijän tulee riittävän usein tavata lasta ihan kahden kesken ilman muita aikuisia. Sitten ottaa se huomioon kaikessa päätöksenteossa ne asiat, mitkä niissä keskusteluissa on tullut. Että kyllä niin kuin lapsia ja nuoria, kun tapaa siis niin sanotusti kokemusasiantuntijoita, jotka on lastensuojeluasiakkaana nyt tai olleet jossain vaiheessa, niin kyllä he aina sitten sanoo hyvin, aivan liian moni sitä, että ei he edes tiedä, kuka on se hänen sosiaalityöntekijä, jolloin siinä lain ja käytännön välillä on hyvin suuri käppi, joka pitäisi. Toivottavasti jatkossa maakunnissa se käppi ei ole niin suuri. Tämä kuva on semmoisesta laajasta kyselytutkimuksesta, joka tehtiin 27 Euroopan unionin valtiossa ja siihen osallistui 15-18-vuotiaita nuoria, noin 10 000 nuorta, myös Suomesta oli osallistujia. Ja sitten tässä kysyttiin, että minkälaisia ongelmia nuoret kohtaa silloin, kun he yrittää vaikuttaa oikeuksensa silloin, kun he kokevat, että oikeuksia on loukattu tai heitä on kohdeltu huonosti. Ja kaikkein eniten ja ensimmäisenä tuli esille se, että nuoret ei tiedä, kehen he ottaa yhteyttä silloin, kun he kokee oikeuksia loukatun. Ja tämä on myös tuttu aikuisille, että jos miettii vaikka sosiaali- ja terveydenhuollon oikeusturvakeinoja, niin ne ei kauhean selkeitä ole. Että aika paljon tulee yhteydenottoja, joissa kysytään, että kehen ottaa yhteyttä, jos sosiaali- tai terveydenhuollossa on tosiaan kokenut, että on tullut väärinkohdelluksi. Ja nuoret ei ole tietoisia myöskään oikeuksistaan. Se oli seuraavaksi eniten esille tuotu asia. Ja
lapsen oikeuksien komitea on korostanut sitä, että mikäli nuoret ei tunne oikeuksia, niin on kyllä sitten todella vaikea myös vaikuttaa omiin asioihinsa. Että se on, lähtökohta on se, että lapset ja nuoret tuntee oikeutensa. Ja kolmas ongelma oli se, että asian käsittely kestää pitkään. Ja lasten ja nuorten kohdalla asian käsittelyn pitkää kestäminen on vielä suurempi ongelma kuin aikuisten kohdalla. Monet asiat on sellaisia, jotka ei saisi kestää pitkään. Lisäksi lasten aikakäsitys on hyvin erilainen kuin aikuisten. Et moni sellainen asia, joka aikuisilta voi tuntua lyhyemmältä ajalta, niin lapsille se on todella pitkä aika. Ilmeisesti näissä lastensuojeluasioissa hallinto tuomioistuimessa on erityisen haasteellista ollut. Eikö totta, Jaana, näiden asioiden käsittelyn pitkä kesto? Joo, kyllä se on varmasti ihan yleisesti tunnustettu ongelma. Että tietenkin niin kuin ihan ääripäänä tämä lapsen huostaanottoa ja sijaishuoltoon sijoittamista koskeva päätöksenteko, niin mikä on lapselle äärimmäisen iso asia, että missä hän tulee jatkossa asumaan, niin puoli vuotta viiva vuosi sen ratkaisun odottaminen, onhan se aivan liian pitkä aika. Ja sitten myös se, että nuoret toi esille tässä kyselyssä sitä, että asian käsittelyprosessi on hyvin monimutkainen ja se on hankalaa, koska nuorten täytyisi tietää, että silloin jos he ottaa yhteyttä tai vie asiansa eteenpäin, niin mitä tulee tapahtumaan ja missä vaiheessa se on keskeistä. Ja sitten lisäksi myös se, että viranomaiset vastaavat huonosti nuorten yhteydenottoihin. Ja se on lasten kohdalla vielä siinä mielessä erityisen tärkeää, että viranomaiset on aktiivisia lasten osalta, että ensinnäkin silloin, että lapset tietää, että heidän asiansa on otettu käsiteltäväksi, ja jos se kestää jonkin aikaa, niin viranomaiset tiedottaa, missä mennään ja mitä tulee lähiaikoina tapahtumaan, ja vielä sitten kolmantena se, että kun se päätös tulee, että jos ei se ole lapsen mielenmukainen tai on erilainen kuin lapsi olisi olettanut, niin se, että se selvitetään selkeästi, että miksi näin tällaiseen tulokseen tai loppupäätökseen on päädytty. Oikeusturva voidaan näin niin kuin kategorisesti niin kuin, jakaa tällaiseen ennakolliseen ja jälkikäteiseen. Ja toki me niin kuin keskitytään nyt tähän jälkikäteiseen, että mitä sitten tapahtuu, kun oikeuksia on loukattu. Mutta sen verran voi sanoa, että ennakollisesti nyt, jos maakuntien näkökulmasta ajatellaan, niin kyllä tämä LAPE, mitä nyt itse on näissä lastensuojelun osioissa pyörinyt, niin antaa hirveän hyvän mahdollisuuden kehittää sitä lastensuojelua sillä tavalla, että niitä oikeudenloukkauksia ei tapahtuisi. Että se laadukas lastensuojelutyö on tietenkin kaiken A ja O. Mutta toinen puoli on tällainen tiedollinen puoli, että sen lisäksi, että lapsi saa hyvää palvelua, niin hänen on tiedettävä, että mitkä ne hänen oikeutensa on, jotta hän voi sitten, ei hän voi tietää, milloin hänen oikeuksia on loukattu, jos ei hän tiedä, mitkä hänen oikeutensa on. Se asettaa maakunnille tosi paljon sitten sellaista velvollisuutta tiedottaa lapsen oikeuksista, esimerkiksi sosiaali- ja terveydenhuollossa, sillä tavalla, että lapset ja nuoret ne itse ymmärtää. Et jonkun verran on jo tällaista yleistä tietoisuutta esimerkiksi lasten sivuilla, ja no, lastensuojelun käsikirjassa on sitten tietoa, että mitkä ne asiakkaan oikeudet on, mutta toki se on ammattilaisille suunnattu. Ja mitä nämä jälkikäteiset oikeusturvakeinot tällä hetkellä sosiaalihuollossa ja lastensuojelussa toki myös, niin on valvonnan osalta se, että voi tehdä tuon muistutuksen ylemmälle taholle siinä organisaatiossa. No, aluehallintovirasto tietenkin ja Valvira, eduskunnan oikeusasiamies, oikeuskansleri. Ja sitten tällä hetkellä jokaisen kunnan ja ehkä jatkossa maakunnan on oltava maakunnalla oltava nimettynä sitten tuo sosiaali- ja potilasasiamies. Ja he toki vaan antaa neuvontaa ja ohjausta, että ei sinänsä ratkaise eikä tutki niitä. Ja tietenkin sitten normaalit muutoksenhakukeinot, kun on tehty joku päätös. Sinuksä tuosta? Ja jos mietitään sitä, että minkälainen on lapsiystävällinen kantelu tai valitusmenettely, niin ainakin tämmöisenä yhtenä keskeisenä asiana on se, mitä äsken jo puhuttiin, niin nimenomaan se, ettei se lapselle tärkeän asian käsittely viivästy, vaan on joutuisaa. Toinen keskeinen asia on tietysti se, että minkälaista kieltä aikuiset käyttää, että
prosessit ja tapahtumat on lapselle ymmärrettäviä. Ja se ei ole pelkästään se, että miten kaadetaan tietoa lapsille, vaan nimenomaan keskeistä on silloin myös vuorovaikutus. Monet asiat selkeytyy ja voidaan tavallaan tarkistaa, että onko lapsi käsittänyt asioita oikein, on se, että lapsen kanssa vuorovaikutuksessa niitä pohditaan. Sitten on erittäin tärkeä on tilojen ja tilojen soveltumus lapsille ja nuorille. Eli nimenomaan ympäristö- ja toimintatapojen sovittaminen ja mukauttaminen sellaiseksi, että lapset voivat kokea siellä olonsa turvalliseksi ja voivat kertoa esimerkiksi sellaisia asioita, jotka ovat heille vaikeita tai hankalia ja kipeitäkin. Ja sitten myös semmoinen tärkeä asia, että lasten täytyy luottaa siihen, että ei tule lisähaittaa siitä, että hän vie asiansa eteenpäin. Että myös aikuiset on tuonut esille esimerkiksi terveydenhuollossa potilaina, että voi olla vaikea joissain tilanteissa viedä asioita eteenpäin, kun on ehkä sitten huolissaan, että miten jatkossa tulee potilaana kohdatuksi. Niin aivan samoin myös lasten kohdalla tämä on hyvin keskeinen kysymys. Luottamus on tässä keskeistä. Ja lisäksi se, että lapsen oman tiedon tukeminen ja ymmärrys on hyvin tärkeää. Tämä korostuu niiden lasten osalta, jotka ei esimerkiksi kommunikoi puheella tai joilla on kognition haasteita. Tai esimerkiksi erilaisista kulttuurisista taustoista tulevilla lapsilla. Ja keskeistä lapsille on nimenomaan tämä ruohonjuuritason tuen ja ohjauksen merkitys. Eli silloin sosiaali- ja potilasasiamiehet. Ja se instituutio voisi olla hyvin tärkeässä ja keskeisessä asemassa maakunnalla. Eli lähellä lasta ja sitten matalalla kynnyksellä yhteydenotot. Ja lisäksi lapset usein toivoo kasvokkain kohtaamista. Et Kela oli tehnyt tämmöisen selvityksen nuorista jonkin aikaa sitten, jossa nuoret toi esille, että he nimenomaan toivoo virkailijoiden kanssa kasvokkain kohtaamisia, vaikka voisi ajatella, että nuoret on hyvin näppäriä ja varmasti ovat hyvin näppäriä netin käyttäjiä, mutta silti se ei koskaan korvaa sitä kasvokkain kohtaamista. Tässä vuosien varrella aika paljonkin kuulu eri yhteyksissä sitten kokemusasiantuntijoita just lastensuojelusta, ja voin kyllä sanoa, että ei siellä kovin monikaan, vaikka olisi jo lähellä sitä 18 vuoden ikääkin, niin ollut kuullut sosiaaliasiamiehestä. Että se on erittäin harvinaista ja sinänsä valitettavaa, että he eivät ole sillä tavalla lapsille näkyviä ja käytännössä käytettävissä olevia tahoja. Minulla oli tässä viime lauantaina mahdollisuus kysyä just näiltä kokemusasiantuntijalapsilta ja nuorilta, että mitä terveisiä heillä olisi maakunnille, että heidän oikeusturvansa toteutuisi siellä paremmin. Ja mä tässä ihan lyhyesti kerron, että mitä ideoita sieltä tuli. Ja aika paljon voin senkin sanoa, että vahvistaa aikaisempia kokemuksia, että nämä ei ole mitään ainutlaatuisia kokemuksia, vaan hyvin usein toistuvia. Eli mä kysyin ensinnäkin, että mikä edistäisi maakunnissa tätä oikeusturvaa, niin no, yksi oli tällainen, että jokaiselle lapselle, joka siirtyy sijaishuoltoon, niin jo ennen kuin hän siirtyy sijaishuoltoon, niin hän saisi siltä omalta sosiaalityöntekijältä ensinnäkin suullisesti tietoa, että niin kuin, jossa kerrottaisi hänelle niistä, että jos siellä on jotain oikeudenloukkauksia siellä tulevassa sijaishuoltopaikassa, niin kenen puoleen silloin lapsi tai nuori voi kääntyä. Että olisi vaikka tällainen ihan esite sen lisäksi, että saa suullista tietoa, koska sehän ei välttämättä jää muistiin, sit, mitä siinä tilanteessa kuulee. Ja sitten, että olisi sellainen verkossa vaikka joku, että aina kun menee netti, niin sieltäkin voisi tarkistaa, että miten se lastensuojelun osalta on ne omat oikeudet. Ja sellainen idea tuli, että olisi neuvova puhelin, vaikkapa sillä maakunnassa tai sitten valtakunnallisesti, että josta ei vielä käynnistys mikään kanteluprosessi tai mikä tahansa prosessi, vaan että ihan voisi jo alustavasti tehdä tunnustelua, että siellä olisi joku henkilö vaikka 24/7, että sitten kun ei ole ketään muuta keltä kysyä, niin voisi ainakin joltakin asiantuntijalta sitten siellä puhelinpalvelussa kysyä, tai voisi se periaatteessa olla joku chattipalvelu netissäkin. Ja hyvin moni toi sen esille, että pitää olla se joku ulkopuolinen taho, jolta voi kysyä neuvoa, ja mielellään sellainen neutraali taho, joka ei ole sidoksissa viranomaisiin millä tavalla. Että,
Että useille se on se oma vanhemmi edelleen huostaanotosta ja sijoituksesta huolimatta, mutta sitten moni nuori pohdistikin sitäkin, että kyllä he on niinku saanut toisaalta apua siinä tilanteessa, kun heillä on ollut vaikeita tilanteita siellä lastenkodissa tai perhehoidossa, mutta näin jälkikäteen ajateltuna, niin ei se vanhempikaan kyllä mun edunmukaisesti toiminut, että vaikka että hatkassa olevaa nuorta majoitetaan, niin se ei silloin auta, jos on vaikka vakava päihdekierre. Ja sitten erilaista tukihenkilömahdollisuuttakin väläyteltiin. Ja vertaisarviointia, mikä nyt on hyvä jossakin maakunnissa, alettu kokeilla valvonnassa sitä, että valvontakäynnillä on mukana sitten kokemusasiantuntijoita, niin sanottiin, että kyllä se vertaiselle on aina helpompi puhua kuin jollekin, joka ei välttämättä ymmärrä sitä tilannetta. Ja tietenkin valvontakäynnillä se, että lapsi aina kuultaisi, eikä vaan kysyttäisi aikuisilta, että miten lapset täällä voi. Ja tosiaan tuo sosiaalityöntekijälinkki, niin se olisi äärimmäisen tärkeää, että se toimisi. Ja se, että lapsen kanssa tosiaan keskustellaan kahden kesken, eikä vaikka sijaisvanhempien läsnä ollessa tai lastenkodin henkilökunnan. Ja se tosiaan se turvallinen ympäristö, että esimerkiksi virastoympäristökin, siinä on tietty valta-asetelma. Samoin kuin ehkä saattaa olla laitoksessakin, että lapsi ei välttämättä koe, että on tasavertainen siinä ympäristössä. Sitten tuotiin esille tämä, että se ei riitä, että niin sosiaalityöntekijät ja ammattilaiset tunnistaa ne lapsen oikeudet ja tarpeet toteuttaa niitä, vaan myös sitten sillä maakuntatasolla, jotka tekee päätöksiä tai vaikka hankintapäätöksiä, kilpailutuksia, niin varmistaa niissä kriteereissä, että sitten ne, jotka tuottaa niitä palveluita, niin tunnistaa ne lapsen oikeudet ja oikeusturvakeinot. Ja sitten tässäkin kohtaa tämä muiden viranomaisten vastuu, että sijoitetutkin lapset käy neuvolassa, varhaiskasvatuksessa, koulussa, että sielläkin havaittaisiin herkällä silmällä, jos on joku pielessä, ja sitten otettaisiin yhteyttä sinne lastensuojeluun. Ja ylipäätään se, että olisi joku sellainen, joka siellä maakunnassa, joka vastaa siitä tiedottamisesta lapsille. Ja sitten esteitä tällä hetkellä on se, että ei tietenkään tunneta, että mikä minullakin oli tuo lista tuossa, aluehallintovirastot ja eduskunnan oikeusasiamiehet, kyllähän ne niin kuin sanonakin on jo sellaisia, että ei sinne tee ihan mieli lapsen heti ensimmäisenä olla yhteydessä. Ja ei ylipäätään ole tietoa, että mitkä ne tahot on, ja eihän kaikki aikuisetkaan niitä tiedä. Ja sitten se, että pelottaa hirveästi, että osaako käyttää sitä kapulakieltä, että jos pitäisi vaikka nyt laatia joku kirjallinen kantelu tai joku tämmöinen, niin miten sitten osaa käyttää sellaista kieltä, että vähän niin kuin pelätään sellaista nolatuksi tulemistakin ja että pitää osata toimia tietyllä tavalla. Ja kaikista useimmiten aina toistuu tämä, että miten voisi tehdä jostakin lastensuojelulaitoksesta tai omista sijaisvanhemmista jonkun valitukseen tai kanteluun, koska joutuu elämään siinä ympäristössä mahdollisesti kuitenkin. Että sittenhän ne asiat vaan pahenee vielä entisestään tai sitten se vaihtoehto, että joutuu vaihtamaan. Ja vaikka laitoksessa on voinut tulla jo ihan perheomainen yhteisö muiden lasten kanssa, niin mitä jos se yhteisö hajoaa ja menettää kaikki kaverit ja muuta tällaista. Se seurausten pelko. Ja erityisesti muistutettiin perhehoidossa olevien lasten tilannetta ja ammatillisessa perhekodeissa olevien lasten tilannetta. Tein vuonna 2011 tämmöisen selvityksen liittyen lapsen asemaa potilasasiamiesten työssä. Ja siellä yhdessä vastauksessa todettiin, että vanhemmat hoitavat yleensä lastensa asioita ja vanhemmat pitävät lastensa puolia tai näin ainakin lapset kokevat. Ja siis tottahan tämä on, että pääsääntöisesti varmasti näin on, mutta sitten tulee muistaa, että on myös toisenlaisia elämäntilanteita ja toisenlaisia tarpeita. Eli niin kuin Jaana kuvasi hyvin äsken lastensuojelun asiakkaiden olevia lasten tarpeita, ei välttämättä vanhemmat voi tai kykene pitämään lapsen asioista, valvomaan lasten asioita, pitämään lasten asioista huolta. Tai sitten myös potilaslaki antaa tietyissä tilanteissa alaikäiselle itsemääräämisoikeutta, ja tästä syystä silloin niissä tilanteissa alaikäisellä pitää olla myös mahdollisuus käyttää terveydenhuoltoon liittyviä oikeusturvakeinoja silloin, kun kokee omia oikeuksiaan loukatun tai itseään huonosti potilaana kohdellun. Ja aikoinaan, kun potilasasiamiesinstituutiota luotiin, niin
tarkoituksena oli, että se nimenomaan toimisi myös tämmöisenä ennakollisena oikeusturvan välineenä. Siis ei pelkästään sellaisena instituutiona, joka auttaa sitten näiden muistutusten ja kanteluiden tekemisessä, vaan ja ohjaa näissä, vaan että sellaisena, joka pystyisi myös tekemään esimerkiksi yhteistyötä siellä terveydenhuollossa eri ammattilaisten kanssa, neuvomaan ja ohjaamaan ammattilaisia esimerkiksi potilailta saadun palautteen perusteella, ja myös mahdollisesti tehdä palautekyselyjä lapsille ja sitä kautta ohjata toimintaa lapsiystävällisemmäksi. Ja ymmärtääkseni, Jana, eikö sosiaaliasiamiestoiminnassa ollut vähän samanlaiset lähtökohdat aikoinaan? No melkeinpä voisi sanoa yksi yhteen, että... ja silloin kun vielä sitten tästä samaisesta kyselystä, niin siitä potilasasiamiehistä vastaajista 52% totesi, että alaikäiset ottaa yhteyttä potilasasiamiehen harvemmin, kun heillä itse asiassa olisi siihen tarvetta. Ja he toi esille ihan näitä tuttuja, mitä tässä aikaisemminkin on tuotu esille syitä, että lapset ei tiedä tästä instituutiosta tai sitten ei ole tarpeeksi sopivia välineitä yhteydenottoihin. Mutta sitten on tuotu myös esille sitä, että aika paljon on kyse myös aikuisten asenteista. Ja esimerkiksi lapsen oikeuksien komitea on tuonut keskeille ja kansainvälisissä tutkimuksissa on paljon tuotu esille sitä, että aikuisten asenteet voi olla joskus sellaisia suuria tekijöitä, jotka vaikeuttaa lasten yhteydenottoa tai sitten instituutioiden kehittämistä lapsiystävällisempään suuntaan. Ja tässä minusta aika hyvin kuvaa muutama vastaus näitä asennekysymyksiä, että yleensäkään ei uskota, jos työskennellään esimerkiksi pääasiassa aikuisten kanssa, niin ei uskota siihen, että lapsilla ylipäätään on ongelmia, vaan että aikuisilla potilailla näitä on huomattavasti enemmän. Ja tämä asenne kyllä estää kehittämästä näitä palveluita lapsiystävällisempään suuntaan. Ja lisäksi tässä myös unohtuu se, että mielenterveyspotilaina voi olla myös, lapsilla voi olla myös mielenterveyden kanssa haasteita. Eli he voivat olla myös mielenterveyspalveluiden piirissä. Ja sitten toiseksi tämä voimakas asenne on myös se, että suojellaan lasta tiedolta. Eli siis pidetään pimennossa lapsen oikeuksia, jotta lapset eivät intoudu tai provosoidu näitä omia oikeuksiaan käyttämään. Ja tämä onkin sitten semmoinen, jos ajatellaan lapsen oikeuksien toteutumista, niin tosi iso ja hankala ongelma ja kysymys. Kiitos.